Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. Tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Medikan katso kun sä duunat sitä bulii. Voit sä tulla fita mun albumiin. Medikan susta kun sä meet niin jumiin. Silloin mun sydän suli ja sä tulit joten laita vaan ne mimmit jemmaan. Pitempi ja parempi kuin iPhone femma. Et nyt kuluttaa sun läppäriin, et nyt säkin voit rakastua räppäriin. Mut jos me ollaan ihan suoria, niin nappina sun aset on muovia. Puolikakkua. Muistakaa, et te oo kauan nuoria. Ja koska mä oon toisenlainen, niin sen takia mä olin se toinen nainen. Tänne kohta enää niin salainen. Tyydyt hopesetä, et mut sä sait sen. Jee. Parittelun aikana madot asettuvat vastakkain. Päät eri suuntiin. Rengas sijaitset. Halo, ritarilla. Kummalla madulla on pippeli? Siinä se meni näin. Tää on vähän kireä. Kaikki maissi. Apua. Haistakaa te Hei, maissi. Mulla on matkapahvia. Etsikää tämä henkilö teidän käsinne, niin saatte botoksit ilman maksua. Sellaisella nopealla ja kivullisella toiminnalla. Kypärän heitolla. Täytyykö 3 kertaa kaikkein parasti? Okei. Epäporo. Vehkeet päässä. Stella. Tässä on ihan hyvä, että se... Stella. Mä ratsastan näin. Jade kaivaa persettä. Se on joskus se... Koira, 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 koira. Se on tosi hyvä aloittelijalle. Kärsä, kärsä. Mobiili. Kärsä. Mobiili. Kärsä mobiili. Mobiili. Hei! Mitä tää meinaa? Au! Nyt on tyhmiä ihmisiä! Mulla on headshake! Miten tää toimii? Tätä ei voi lopettaa, kun on kerran aloittanut. Ei isompaa liikettä. Repikää siinä, joo, repikää siinä, joo, repikää siinä. Näin aloitetaan hevonen sisälle. Aloitetaan satuloimisella. Tehdään tämmönen hyvin kevyt koulusatula. Se on poneille sopiva. Ja pitää muistaa, että se on tarpeeksi edessä. Sitten on koirauppojen vuoro. Hyvin hellät ja ohuet kuolaimet. Rusinatten kanssa. Rusinatten kanssa. Ratsusta. Ei oo tätä pidä keltaista. Kusta sataa taivaalta joka 3 tunti. Poro, mitä horo? Liiko sekin laiska kaikki? Koita kun niin irtosit.